Terve. Tuo joulu lusittu. Lusittu ja uutta vuotta kohti mennään. Suuren ensiharvennus työmaalla. Ja mikä vittu siinäkin oli. Mennyt satana poikkeasta. Joo, joulu oli ja meni. Oma jouluni alkoi vähän huonommissa merkeissä. Eno kuoli pari päivää ennen joulua ja meinasi, että mahtaako millainen joulu fiilis tulla, mutta kyllä se nyt ihan sieltä sitten kuitenkin saapui. Ja tosiaan täällä on ensi harvennus palane ja meillä on nyt, oliko tätä 25 hehtaaria tätä ensiharvennusta. Tää on sit vähän tämmöstä pilkkimistä tämä kanssa, mutta kaikki tehdään mitä käsketään. Ja metsurit. Täällä oli viime viikolla koko viikko. Tiedä mahtuiko tällä viikolla vielä olla. Itse en ainakaan tänään nähnyt enää. Mut hyvin on raivannut. Tää nyt on tietysti. Täällä nyt tietysti tämä alue mitä nyt teen. Niin mä en tiedä oliko ne käynyt tässä, mutta muuten oli raivattu hyvin, että se on ihan hieno näitä hommia kyllä tehdä, niin kuin ennenkin sanonut, raivaukset luonaan. Muistat, oliko se joku karhuforesti vai metsäforesti, mikä se mahtoi olla, mikä tää raivaamas oli, mutta toinen kaveri oli ainakin muistaakseni, jos ei kauhean huono toi, tai itsellä on itse asiassa tuo naama muisti vähän piru huono, eten välttämättä muista kyllä paljon kenenkään naamoa, jos on vaan muutama kerran nähnyt. Oli sellainen, ketä oli noit ongelmapuit kaatelees, missä se koivukin vähän meinas lähtee pitkin poikin väärään suuntaan. Joo. Meikäläisen toimesta. No täällä ei oo kyllä tuo. Tässä ei oo kyllä raivattu, mutta tässä nyt on ihan olematon kulma. Kulma muutenkin jäljelle. Sitten taas edesnäköjään on raivattu. Vielä loppunut päivä kesken tai jotain. Tässä kohtaa on kyllä niin pientä, että ei olisi mitään ottamista. Joo, ajokone ei ole peräs varmaan, olisiko 300 mottia maksimissas. Että tämä ensi harvennus, kun tässä nypitää menemään, niin ei kauhean paljon luokoa tuu. Varmaan toinen ajokonekuski sit pääsee ajamaan toista ajokonetta vähäksi aikaa. Muutamalla tutulla ja kaverilla meni joulut vähän persille. Toinen tuli kipeäksi ja vittu tuossa menee nuoja. Tuo pakki päällä tehdään tonna joulua. Niin. Ainakin kolme kaveria ollut sillä lailla, että joulu kun tuli, niin päivää ennen joulua, niin kuumeeksi. Tai kuumeen. Ja
joulu meni sit valla sohvalla maateen. Itselle ei onneksi ollut sitä ongelmaa. Joo, tuossa naureskeli itsekseni, kun parhaalla se oli ajokoneella ajamista varmaan se liki 4000, no ei nyt 4000, 3500 mottiin varmaan parhailla sitä. Ja nyt on 200-300 mottia. Äkkiä se mottimäärä pienenee, kun leimikon rakenteet muuttuu. Joko motokuskeista tullut hitaampi tai ajokonekuskeista nopeampi. Varmaan se ensimmäinen ja viimeinen sama lauseessa. Muutama viikko takaperi tuli yhtäkkiä lapset on viikonloppu, tai ei nyt koko viikonloppu, mutta saatiin muksut hoitoon emännän kanssa. Ajateltiin, että pitäisikö vähän juhlia sitten ekstiä. Ja ajateltiin, että no, ei mennyt mihinkään baariin päästä, kun ollaan kotona. Pikkasen kuitenkin sitten alkoi siinä mietityttää, että jos nyt jollain tavalla, kun tuo koronapasseja ei oo, niin jollain tavalla niin baariin päästä. Ei me nyt sinne sit millään tavalla kyllä päästy. Vitu lumisade. Joo, se ei. Siinä ei siitä reissusta paljon jäänyt jälkipolven kerrottavaa. Ja nyt ei siinä pääs kyllä koronapassillakaan ilmeisesti. Se leikki loppui lyhyen siinäkin. Onpas se nyt vittu. Täällä on nyt tullut. Mä aloitin joulunvieton keskiviikkon. Ja täällä on tullut nyt sen jälkeen muutamia senttejä lunta. Pakkasta täällä on tainnut olla koko ajan se yli 15. Tai no en mä nyt 15 astetta, mutta yli 10 astetta kuitenkin. Kuitenkin ja nyt täällä on pakkasta varmaan 17-18, aika kirpsakka keli ja jäätyy tuo lumi tuohon kouraa kii paikotelle, se lumi tippuu noista puista jatkuvaan syötöön. Ei nyt vielä ole havaittanut mitään ihmeempää vuoronvaihdolla tai tankkaamalla kun menee, niin tiltisylinteri vieressä, kun putsaa sen, niin pärjää nyt ihan hyvin ainakin vielä. Katsotaan millain tää koura näihin oloihin sopeutuu, että onko mitään vaivoja. Tai ainakin nyt vielä ihan hyvin pyörkkiä. Se nyt on kyllä varmaan joka kouras toi tiltin kohta semmonen, mikä sitä lunta vaan kerää. Oliko ensi viikolla, mitä mä tuossa yhden kaverin kanssa höpöttelin, niin pitäisi tulla 10 senttiä joka päivä, tai en tiedä kuinka monta päivää putkeen, mutta sitten ei kauhean paljon enää voi pieniä kasoja tehdä. Sitten on kaikki puut kylkukas.
ja puhelin tuli, joulupukki sattui tuomaan tämmösen puhelimen, tai no tämmösen puhelimen, mutta uuden puhelimen. Pitäisi olla kamera ilmeisesti aika hyvä. Hyvä, että kommentoikaa, niin onko se hyvä vai ihan paskaa, että saako tästä kuvasta mitään selvää vai... Kuvakulma nyt ei vaihtunut vieläkään, että vaikka olisi millainen kamera, niin mä sitä tuskin ton lumipölyyn edes viittis laittaa. Tällä kertaa niin tämmönen kokeilu, niin sit menossa tällä puhelimella. Ja tossa meikäläisen kielenkäytöstä viime videoon siitä tuli mitä mä ihmettelin kauhean paljon positiivisesti, ja tuli myös muutama negatiivisempi eteen, mutta niin räväkästi mei Sannasta ja hallitukset puhuu, että sellainen, mutta on se nyt ihan kiva välillä höpötellä jotain muutakin kuin näitä mettäasioita. Vaikea nyt politiikasta sen persettäkään ymmärrä. Mut tämmönen normaali tasamaatallaan, ja kun jonkun asia päättää, niin siitä ei se kauhean herkästi eroa pääse. Tästä videosta en tarvitse kauhean pitkään, kunhan nyt katsotaan vähän millainen kuvalaatu tässä on. Ja laittakaa juttuja, aiheita tämä video kommenttikenttään, niin mä teen huomen pitkä video täältä harvennukselta parhaimmista aiheista. Sillä erotukselle tarvii tietää siitä tai ymmärtää jotain siitä aiheesta, mistä mä höpötän. No en mä tiedä, ymmärränkö mä näistäkään aiheista, mistä mä höpötän, hevon paskaakaan. Jos ne jotain jutun juurta, niin se olisi ihan positiivista. Ja lakko uhkaa. Tai ei ole itseä, nyt ei ole mitään lakkouhkaa, nyt vielä ei ole tullut, mutta todennäköisesti nyt kun tuo tammikuun alussa alkaa se paperiliiton lakko, niin kai se jollain tavalla meihinkin jossain vaiheessa alkaa vaikuttamaan. Katsotaan nyt minkä verran ja kuin nopeasti. Et itseä nyt ei ole nyt mikään... Mä olin itse raivaamassa viime viikolla ja oli niin pirun hyvät ilmat, että oli kiva käydä pitkästä aikaa raivaamassa. Raivailees, että ilmat olisiko ollut 10-15 astetta pakkasta, kun meni raivaamaan. Siinä se päivän myöden vähän lämpössä ilmaa, eikä ollut lunta. Lunta ei ollut puissa. Ja siinä mielessä oli hienot raivauskeli. Tässä nyt on tietysti vähän tullut lunta, ja jos sitä nyt ensi viikolla niin sitten vielä tulee, niin tulee. Mutta jos lakko tulee ja koneet laitetaan seis, niin mä menen sitten raivaamaan. Se on ihan... Pitkästä aikaa oli ihan hienoa hommaa. Sitten vielä ihan hyvä palanenkin, että näkee se työjäli aika nopeasti, mitä siellä härvää. Se on ihan kiva. En tankannut, kun sahannut kylläkään kuin 3 tankillista. Mä menin siitä iltavuoroon
iltavuoroa vielä hakkaamaan, niin ei viittynyt ihan piippuun vetää. Ihan piippuun vetää, että olisi voinut nukkumatti tuossa matkalla. Se 100 kilometriä tän matkaa, niin ei viitti ihan vetää toi piippu itteensä. Ja nyt olis pitänyt olla tällä viikolla aamuvuorossa, mutta muksuilla on vielä. Tämä viikko nyt ainakin oli koulusta hoidosta lomaa ja emäntä tekee koton etätöitä. Etätöitä, niin se on vähän, se on sit meikäläisen herääminen aina aamulla niitten kanssa. Vittu, ja nyt tuo jää rupee jäätyy tohon lasiin. Taas vähän puhallusta siihen. Niin, se on vähän ekaks oot täällä 10-12 tuntia, minkä aikaa nyt sit täällä istut ja sit 1,5 tuntia menee yhteen suuntaan ajomatkoihin. Niin. Taas on vähän sellainen viikko, että hoijaa, mutta eiköhän tästä me on selvitty, tai selvitty muistakin viikoista. Ei tää nyt oo ensimmäinen, eikä viimeinen kerta, kun tällain tehdään. Ja. Tänään maalasin oma tekemään hienoa jääkiekko kaukaloon, niin muksu halusi, että maalataan siihen oikeet punaviivat ja siniviivat sillä lailla, kun oikeas jääkiekko kaukaloskin on. Tänään sit maalattiin siihen sellaiset ja tarttis vaan saada muutamia pelaajia siinä, kun se on vähän yksitoikkos kahdestaan tai 300 pelata. No, eiköhän siitä muksukavereet silloin tällöin tullut. Ja nyt korona-aikan, kun ei kaikki harrastukset ja kaikki on kielletty, niin se on hyvä, että on valmiiksi muutenkin vähän ihmiskammonen. Tai noin mä ihmiskammoisesti tiedä, mut se, että on sit ainakin omalla takapihalla muksuilla tekemistä, ei tarvii olla sit vaan kotona olla tekemät yhtään mitään. Ja se on niin helppo luistimet laittaa jalkaa takkahuoneeseen. Ei muuta kuin peliä, kun luistimet kiinni ja kävelee 5 metriä, niin sit on takapihalla. Siinä mielessä ihan itseen voi jopa kehua, että oli ihan hyvä peto. Ens vaan tarvii vaan jäädyttää taas paljon isoja. Joo. Metsäalaa mennään taas vaihteeksi, ettei tää nyt ihan noita omia jorinoita ole. Niin jos tästä koneesta nyt sen verran, mitä täällä on nyt tässä kesästä asti ajettu, niin kuin olen ennenkin kehunut IPC, niin nyt varsinkin tällä harvennuksella sen huomaa oikeasti. Ei ole nyt mikään mainospuhe, vaan ihan oikeasti sen huomaa kyllä, kuin törkeä hyvä se on. Edellisellä työmaalla, tai mikä ei se edellinen ollut, nyt muista mikä työmaa se oli, kun mä se viime video tein, niin kuuntelin sit sen video, niin mä mietin, mitä helvettiä toi naputus. Naputus on tuossa video, mutta se oli, mä naputin jatkopuomi nappulaa ja mä oon nyt sit koittanut siitä koko ajan vielä enemmän, ettei. Tietysti sitä tulee käytettyä, ei se nyt ole semmonen, ettei sitä koskaan saisi käyttää. Mut se, että
nyt kun sitä on koittanut koko ajan vähentää enemmän ja enemmän, niin jumalauta. Niin. Jotenkin tuntuu, että toimii koko ajan vaan paremmin ja paremmin. Sitten kun on nyt vähän viime viikon aikaan sitä vähän sääteli lisää. Ja pidät hienosäätöä niin sanotusti. Ja vikoja. No vikoja nyt ei ole oikeastaan ollut. Ainoa niin suurin oli silloin kun vaihdettiin, ei ollut mikään vika, mutta vaihdettiin noin syöttörullat silloin. VT-kin rulli, mikä on miljoona kertaa paremmat kuin ne vanhat. Ne ei isolla puulla toiminut. Toiminut, vaikka muuten oli tietysti puun koko luokassa oli kyllä hyvä. Isossa ei toiminut. Onkohan tässä jotain muuta ollut? Eikö niin, värimerkki kanssa, sen kanssa tapeltiin muutama päivä. Vaihdettiin jousia ja no jouset oli ehjiä, ne on jo tuolla. Jos oikeesti hajoo jouset, niin ne on niin vanhat jouset tuolla laatikossa. Mut sen kanssa niin yksi päivä tai kaksi päivää tuurikaveri niitsi putsaili koton suuttimiin ja oli vielä niinkin ahkera, että se otti jumalauta lauantai työpäiväksi ja tuli laittaa kuntoon sitä. Siitä hatunnosto tuurikaveri. Mihin vittuu tää nyt kääntyy? Ei säätänä. Kartta ei tiedä kyllä hevopaskaakaan tostojasta. No, kierrätää tämä palanen tästä sit ympäri. Rupesin ihmettelemään, mitä helvettiä, kun kaartaa ja kaartaa oja ja kartan mukaan pitäisi suoristua, mutta ei se nyt suoristu. No spiraaliverot muuten tähän koneeseen tarvii tosa, kun hallille päin joskus mennään, niin tarvii ne laittaa uudestaan. Mä en tiedä, joku siinä nyt on, ettei noin. Ei toi spiraali jostain syystä, se ei nyt kestä tosa. Tarvii kattella tarkemmin. Nyt kun uusi vuosi tulee muutamien päivien päästä, se on siis 4 päivän päästä, perjantai, maanantai, juu. No perjantai on kuitenkin uusi vuosi. Niin. Tarvii sanoa tällä nyt kun muutamia kuukausia tässä uuden tuurikaverin kanssa ollaan hakkailtu. Kyllä se mielenkiinto ja tämä työteho, niin kyllä se, silloin kun on hyvä työporukka, niin on se työmotivaatio niin paljon parempi. Voisi melkein tuurikaverilla ostaa viinapullonkin oikein hyvästä tuurikaveruudesta. No ei sitä selviä ikentää katteen, niin sen takia se viinapullo tarvii jostain. Ei vaan. Ja ylipäänsä koko firman työporukka. Silloin kun kaikki puhaltaa samaa hiileä ja sama ajatus tekemisestä, niin kyllä se silloin se on kauhean lepposaa hommaa.
hommaa sit pitemmäs juoksus, ei pomonkaan tarvi likikään niin paljon kaikkia asioita. Silloin kun niin sanotusti yksi ketju hoitaa homma silloin kun kuuluu, niin ei tarvii jälkeenpäin niitä mitään sätkiä menemään. Et kiitos myös koko työporukalle. Ja tietenkin myös kaikille mettäomistajille, ketä on mettää myynyt, että meillä on töitä ollut. Et. Ja ostomiehet sun muutet, koko helahoito. Suuri kiitos. Joo, mutta tää olisi nyt tämmönen videopläjäytys tähän väliin. Ja koitetaan nyt huomenna tehdä se video, kun te annatte jotain aiheita, jutuaiheita, että mistä höpötellään, mitä huoltovideo en rupee tekemään tuo 20 asteen pakkasessa. Muutenkin perse jäätyy. Käveleekin autosta koneeseen. Joo, jatketaan huomenna uusilla aiheilla sellainen. Moro.